kaikkia. Tosiaan nyt on lauantai, aamupäivä. Mä just tässä editointipöydän ääressä istuskelen ja katon, kun mulla latautuu toi mun ensimmäinen voiceover-vlogi, minkä oot nähnyt jo eilen. Ja tosiaan, niin pistäkää peukku, jos tykkäsitte. Mulla oli vähän teknisiä haasteita saada toi ääni toimimaan kunnolla, että useampaa ääninauhoitetta jouduin äänittämään niin kuin useamman kerran. Et en mä tiedä, ehkä semmoinen kuitenkin tavallinen vlogi on paljon helpompi tehdä, että kyllä tuohon saa käyttää niin kuin saa käyttää oikeasti aikaa ja että saa niin kuin ne äänitiedostot kohilleen ja sitten se äänen laatu. Mä huomasin, että jossain vaiheessa siellä vähän pätkii joku. Mä en tiedä, johtuuko se siitä, että kun mulla oli samanaikaisesti Bluetooth-kuulokkeet ja sitten toi Bluetoothilla toi mikki. En tiedä, mutta se nyt, mä nyt julkaisin sen semmosena, kun julkaisin. Että ei ole ehkä ihan niin täydellinen, mutta se oli mulle ensimmäinen, niin mä oon siitä ylpeä. Ja jotenkin itselle tulee semmoinen, että ei vitsi. No, se voiceover-video oli semmoinen, mitä mä oon joskus haaveillut. Mä oon kattonut muilta vloggaajilta, ketä mä seuraan, paljon niin kuin voiceover-videoita. Ja mä ajattelin, että siinä tavalla kun kuvaa, niin voi keskittyä siihen tekemiseen ja sitten vasta kertoa niin kuin asioita siihen videonauhan päälle. Musta se on jotenkin kiva, tai itse tykkään seurata semmosia vlogeja myös. Niin, nyt mä tein ihan itse sellaisen, niin oli jotenkin tosi semmoinen, että jes, mä osasin ja mä pystyin. Ja tiedättekö, semmoinen onnistumisen fiilis. Mutta tosiaan eilen illalla käytiin tuossa meidän lähellä. Se ei ollutkaan paikallinen kuppila, vaan se oli tämmöinen lounasravintola. Mä siis itse erehdyin paikasta, mihin me oltiin menossa. Mä olin koko ajan menossa semmoiseen kuppilaan, mutta ei se ollutkaan mikään pubi. Se oli ihan tämmöinen lounasravintola kautta tanssipaikka. Ja tosiaan siellä oli stand-up show. Siinä oli siinä 4 tai 5 eri stand-up-koomikkoa, jotka esitti niin kuin tämän oman osuuden. Ja joo, kyllä siellä sai nauraa, vähän mustaa huumoria oli ja ihan kiva, semmoinen aika intiimi tapahtuma, että siellä ei ollut hirveästi niin kuin yleisöä, mikä teki siitä semmoisen tavallaan, että mikä oli ihan kivakin, että mä en tiedä, onko mä puhunut, mutta mulla on jotenkin semmoista, niin kuin, että kun on paljon väkeä, ja, niin mulla iskee semmoinen hirveä ahdistus semmoisissa paikoissa, että sen takia aina, jos me mennään jonnekin, niin ensinnäkin mä haluan mennä ajoissa, että mä en tykkää saapua tilaan kautta paikkaan, missä on jo, niin kuin, tiedättekö, kaikki, että tavallaan, että ihan niin kuin viime tipassa tai ihan sama, onko se sitten luokkahuone tai mikä tahansa, niin mä tykkään mennä ajoissa sinne paikalle, että mä tavallaan tutustun itse ensin siihen ympäristöön, missä mä niin kuin oon, ja sitten mulle on jotenkin helpompi se, että mä oon siellä ja sitten sinne niin kuin valuu pikkuhiljaa ihmisiä, mutta jotenkin mä koen sen tosi ahdistavana, jos mä menen johonkin semmoiseen paikkaan, missä on tyyli jo, niin kuin, että se on jo ihan tupaten täynnä. Et tykkään mennä ajoissa. Ja oli jo hauska. Sitten tultiin kotiin sieltä kävellen, kun se oli tosiaan niin lähellä. Tässä vielä tehtiin pizzaa kotona, vähän herkuteltiin. Mä olin ostanut aikaisemmin noita viinirypäleitä ja juustoa, goudajuustoa pilkoin palasiksi ja sitten vähän tuossa herkuteltiin. Ja sitten Masa joutui vähän tuonne parkkipaikalle mennä auttamaan nuorisoa. Kello oli jotain 10 varmaan, niin heillä oli siellä jarrulevy. Joku projekti kautta kesärenkaiden vaihtoprojekti ilta myöhään, niin Masa vei sinne sit vähän valoa ja työkaluja ja oli vähän auttamassa siinä. Ja mäkin sitten lähdin vielä lunan käyttää siinä ilta myöhään.
Ja vitsi, että on taas viileetä. Siis just viikolla laitettiin jo toppatakit tonne kaappiin, tai Julia oli siivonnut tuossa päivän aikana, kun se innostui siivoo, kertoi mulle ihan innoissaan, että äiti, mä laitoin meidän takit tuossa naulakolta jo tonne kaappiin. Ja sitten tänä aamuna on niinku vaan 5 astetta tuolla ulkona, että missä se kevät niinku viipyy. Se ei niinku millään halua alkaa nyt, ei millään. Ensin on lämmin päivä ja sitten taas vetää ihan kylmäksi. Ja no, se on taas semmoinen asia, mille me ei voida mitään. Pitää vaan sopeutua ja elää sen kanssa. Mutta joo, tämmöistä nyt tähän perjantai-iltaan kautta lauantai-aamuun. Ja tosiaan mun ei pitänyt tänä viikonloppuna käyttää aikaa näihin vlogijuttuihin, mutta minkäs teet? Eilen mä tuossa kun aloittelin niitä voiceover-pätkiä kuvaa ja Julia tuli tähän huoneeseen, että äiti, ei sun pitänyt tehdä näitä. Mä sanoin, että no, mä oon nyt niin innoissa, että mä en pysty lopettamaan. Mä oon niin täpinöissä tästä vlogihommasta, että ei niin kuin pysty lopettamaan. Plus, että ei mulla nyt tässä ole mitään semmoista hirveän tärkeää nyt aamulla, kun mä mietin, kello on nyt 20 yli 10, kun mä tässä höpöttelen teille. Ja mulla on nuorempi tyttö on yökylässä ja vanhempi tyttö varmaan, no vielä nukkumassa, tai itse asiassa kohta se varmaan herää, kun sillä tulee ripsiasiakas. Mutta joo, tämmöistä nyt tähän lauantai-aamuun. Kurkataan tänne Rustan kassiin nytten tässä välissä. Tosiaan tänään käytiin hakemaan vähän tämmöisiä tarpeellisia juttuja kotiin. Siellä oli tarjouksessa nyt nämä vanulaput, 3 kappaletta, 3 euroa. Otettiin niitä menee aina tuohon meikin poistamiseen. Ja missä se kolmas nyt on tuossa? Meikin poistamiseen ja kynsilakan poistamiseen, niitä kuluu. Ja samoin oli nämä korvatopspuikot, oli kans 3 kappaletta 3 eurolla, niin otettiin niitä. Sitten suihkusaippua. Toi on ihana toi. Näitähän on erilaisia, näitä Family Fresh. Toi vaaleanpunainen on ihana. Sitten totta kai vähän kahvisuklaata. Otettiin tavallinen marabou ja sitten tuommoinen pähkinä. Mä sanoin Matille, että mielenterveyssuklaata pitää olla aina. Että ei ole turha ostos. Sitten tämmösiä mä oon ehdottanut jo aikaisemmin. Pistäisi tämmöisiä pakkaseen ja sitten on tavallaan aina jääpala, kun haluaa ottaa sinne juomaan. Plus, että nämä ei valu samalla tavalla. Tiettäkö, kun täyttää sen jääpala-astian. Mä en niin kuin ymmärrä, miksei niistä ole kehitetty semmoisia, että niissä olisi joku kansi tai joku, kun aina läikkyy lattialle kaikki, kun sä yrität laittaa sitä sinne pakkaseen. Niin testataan nyt näitä. Ainoa tietty, näitä pitää sitten huuhdella myös sen juoman. Niin kuin juomisen jälkeen, mutta tämmöiset oli Rustassa, ne on hauskat. Niin kokeillaan noita. Ja sitten otettiin käsisaippua, semmoinen täyttöpussi, pienempi. Ja sitten kun me oltiin kierretty melkein kassoille asti, niin bongattiin tämmöiset isot täyttökanisterit nestesaippua. Niin otettiinkin sitten tämmöinen, tuosta riittää pitkäksi aikaa. Nyt täällä vielä jotain, niin tämmöinen. Masa otti itselle hammastahnan. Semmoset pienet tarpeelliset ostokset. Ja näille tuli hintaa 20 €, 75 senttiä. Joo, siinä oli meidän tämän kerran rustahankinnat. Nyt mä ajattelin tehdä helpon kinkkupiirakan. Mä googletin Valion kinkkupiirakkaohjeen.
Mä en tee taikinaa itse, eli mä vähän siinä oikasen vähän lunttaan tuota täytettä, täyteohjetta siis. Mä rupesin jo tässä kuori sipulia, nyt mä pilkon ton, sit pitää pilkkoa paprika. Mä käytän näitä pizzasuikaleita tähän ja sit mä ostin myllyn paras tän valmis taikinan pohjan, niin ruvetaan sitten hommiin. Piirakan täyteen tänne kippoon. Mä laitan sipulit tänne ja sitten tän paprikan. Ja sit tuossa lukee tosiaan, että crème fraîchea yksi purkki, eli tämä sit tonne. Sit mä laitan vähän juustoraastetta, 3 kananmunaa, mustapippuria ja sit sekoitetaan. Sillä aikaa, kun toi piirakka paistuu tuolla uunissa, mä kaadoin pikkuussin tämmöstä valmissalaattia. Mä ostin eilen 2 tämmöstä pientä, koska mä oon huomannut, että kun mä ostan sen ison ja kun mä oon ainoa, joka näitä melkeinpä syö, niin ne menee tosi nopeasti pilalle sit se jämä salaatti, kun tää on avattu tää pussi. Ja nyt mä otin näitä pieniä, näitä 80 gramman. Mulla oli muutama tämmönen. Sitten mä syön siitä muutaman päivän. No tästäkin riittää kyllä 2 kertaa. Sitten pilkoin sinne tomaattia lisäksi. Ja sitten mä raastoin juustoa. Mä unohdin tosta piirakan täytteestä juuston. Mutta mä päripottelen sen tuohon pinnalle. Thank you.
tytärkin otti mun tekemään piirakkaa. Ja nyt testataan näitä rustan mattoja näillä pakkaseen siis. Ette näe edes mitään, kun mä en osaa käyttää tuota kameraa vielä. Niin siellä nyt on nuo jäiset. Ja sinne lisätään vaan limpparia. Sitten täytyy vaan noin huuhdella. Ihanat! No tuntuuko se oudolta? Tuntuuko, että sulla on jotain niin kuin tavaraa sun juomalasissa? Jotain ylimääräistä? No hän näyttää. Niin. Mutta ne on ihan hauskat. Ja piirakka on kuulemma hyvää.